Tiedätkö mitä, Pulmu? Minun esi-isäni oli paikalla ihan ensimmäisenä jouluna. Vau! Wow, ihanko oikeasti? Mitä silloin tapahtui? No minäpä kerron. Kertomus alkaa Aasista. Se asui Nasaretin kaupungissa erään ystävällisen miehen luona tallissa, jossa oli paljon muitakin eläimiä. Eräänä päivänä omistaja tuli jo aikaisin talliin ja sanoi Aasille: "Tiedätkö, Aasiseni, sinulle on tiedossa tärkeä tehtävä. Naapurin Maria ja hänen sulhasensa Joosef ovat lähdössä Betlehemiin. Heidän täytyy mennä kirjoittautumaan veroluetteloon. Maria on raskaana, eikä jaksa kävellä niin pitkää matkaa. Lupasin, että sinä lähdet." Ihaa, hirnui Aasi. Siitä oli mukavaa saada tärkeä tehtävä.